Ja siinä. Mä oon niin onnellinen. Oi että, ihanaa. Nyt mä en kyllä muista, onko se varmaan tää aika. Huomasitteko, että siellä oli semmosia kivoja pitkiä rakoja pitkin tässä suunnassa parissa sillassa siellä vielä pieni. Mä en huomannut mitään Sinne pois pimeässä vetänyt eturenkaan semmoiseen. Se oli ihana. Ei missä kohtaa? Lompolon jälkeen, kun oli ne pienet hiekkat. Lompolo Pokantien välillä. Niin silloin että ne sillat oli tehty 3 betoni niinku laatasta. Ja niiden betonilaattojen välissä oli pitkittäissuunnassa 5 sentin raata. Jos sillä soraatilla, mikä oikeasti läpi. Joo. En huomannut mutta en muista tommosia. Joo. Joo, mä muistan, että No niin, mikä sulla? Pahin paikka. Salttitunturi. Eikä isolta sen takia, että oli matkalla Kittilä rupesi vasen preesit vähän reistailemaan. Se ei oikein parantunut missään vaiheessa. Mä sitten Ivalassa sisämajoituksessa yön leväten parannella sitä tunturia varten, mutta ja se tuntui ihan hyvältä siinä ajassa sinne, mutta saman tien kun otti pyörän kantaa ja lähti eteenpäin, niin se rupesi vihlomaan siihen reiteen. Sitten siellä mentiin tässä 1,5 jalan voimalla. Sinne ylös se pyöräkään ei ollut ehkä kaikkein kevyin, niin se oli välillä vähän uskokoetuksella. Niin oltiin pelkästään polvillaan, kun ei pystynyt ponnistamaan vasemmalla jalalla ollenkaan. Ja alaspäin tultaessa tavoitti, että tullaan pyörän kanssa kumpparikeikalla alas. Talolla! Onko se ensi vuonna uudelleen? Helposti. Ei tunturille ei lähde, tai ainakaan sarmitunturille. Jos vaimoa luvan, niin... Sarmitunturi tietenkin. Siellä me aika lailla samoihin aikoihin oltiin Juhanin kanssa ja siinä kohti oli kisamieltä vielä. Ajattelin, että vähän sitä haastavaa, mutta sitten mä hävisin varmaan 3 tuntia sille siinä vaiheessa. Se vähän otti mieleen ehkä pikkasen. Mutta ei siinä. Pientä kilpailumielisyyttä siis havaittavissa. Joo, oli. Mä vähän kesken sitä jälkeen. Joo. joo no. Mulla ei ollut kilpailumieltä eikä mitään niinku isompia teknisiä tai fyysisiä ongelmia matkan aikana, mutta niinku, kyllä mullakin niinku, täytyy sanoa, että niin, kyllä mä olin niinku, tympääntynyt sarvitunturin jälkeen ja vähän niinku, kyseenalaistin tätä päätöstä, että sinne on viety tollainen piste, koska niinku silloin siis tollaista on niinku ihan ok, että on joku niinku pieni pätkä sellaista, jossa niinku kannetaan pyörää ja näin, niinku, mutta mä näkisin, että pyöräilytapahtumassa niin se pitäisi olla pikemminkin niin, että ne hankalat pätkät on sellaisia, jotka on vaikeita ajaa, eikä niin, että ne on sellaisia, jotka on vaikeita kantaa pyörää. Ja varsinkin nyt, kun tuossa tulee niinku 10 kilometriä kannettavaa, joka on oikeasti haastavaa, siinä on oikeasti paikkoja, jotka on vaarallisia, niin sitten kun meitä on niin kuin todella paljon osallistujia, niin mitä pidemmät tällaiset pätkät on ja mitä enemmän osallistujia on, niin sitä isommaksi nousee todennäköisyys siihen, että jollekin tapahtuu jotain ikävää joko kalustolle tai sitten ajajalle. Niin vaikka itsellä se meni niin kuin ihan ok, että pari pientä kolhua, mutta ei mitään, mikä olisi niin kuin ollut mitenkään vaikuttanut mihinkään, niin kyllä se silti oli niin kuin sen jälkeen vähän sellainen olo, että tämä oli turha, tällaista ei pitäisi olla niin kuin pyöräilytapahtumassa, mutta koska kyse on Mikon järjestämästä tapahtumasta, josta me ei makseta kuin nimellinen korvaus, me ei olla asiakkaita, nämä on Mikon tapahtumia, me tiedetään, että ne on sellaisia, mitä hän haluaa ja niihin osallistuu tyypit, jotka haluaa osallistua hänen haluamiset tapahtumiin, niin en mä nyt siitä isommin purnaa, mutta niin näkisin, että ehkä ei ole niin kuin ultrapyöräilyssä niin kuin tarpeen olla 10 kilometriä noin haastavaa pyörän kantamismaastoa. Ja se sitten niin kuin
vähän siinä harmitti jopa sen jälkeen, että oli vähän sellainen olo, että oliko tämä nyt tarpeellista. Mutta hauskaa meillä oli. Kello on 10:12 perjantai-iltana. Ja poleen tässä Suruosta vastaan. Ihan mahtavaa oikeesti. Ihan mahtavaa, että Matti pääsee nyt maaliin. Niin mahtia. Ei mitään muutaman kilsan päässä olla tuolla kauempana. Mietti. Joko se sieltä tulee. Hello! Hei! Hyvää päivää! Hyvää keskiyötä! Ihan mahtavaa nähdä sut täällä. Ai että! Vielä hetki. Oh. Me ollaan Anja Akselin valot. Oh, ei se kauan enää. Ei oo kauan enää. Tuntia. Niin. Ai. Mikä on fiilis? Väsyy nyt, mutta Aha. onnellinen. Ja ihan varmasti. Itkettää ja naurattaa yhtä aikaa. Mikä on ollut, sanotaanko ensin vaikeinta? Vaikeinta. Niin. No. Vaikeinta on ollut jaksaa fyysisesti ja henkisesti. Ekaat 4 päivää meni siinä, että sai vattan toimii. Joo. Pahimmillaan se oli sitä, että 15 kilsan välein piti käy puskassa. Ai. Ja kaikki tuli niitä läpi. Ne vei voimat aika tehokkaasti, ei jaksanut sitten vaan niinku pitkiä päiviä. Aivan varmasti. Ja nyt on sitten 2 viimeistä päivää niin on kamppailu niiden verensokereiden kanssa, että sais piettyä ne tarpeeksi ylhäällä koko ajan. Joo. Että mä oon tänään syönyt varmaan 4-5 kiloa niinku ruokaa, kaikkia. Komea. Että vaan niinku saa piettyä verensokerit ylhäällä. Joo. Ja ne on pysynyt nyt. No, vaatii jatkuvaa syömistä. Niin. On henkisesti aika raskas. On varmasti. Sitten kun maasto on tämmöstä näin koko ajan. Aha. Vaikea syödä. No mutta mikä on ollut sitten kivointa? No, pyöräily ja näkeminen. Näkeminen. Paikkojen näkeminen ja kokeminen. Ja onhan tää aivan mahtavaa. Aha. Onhan tää. Ja kun mietit tossa, että miten nää oot kamppaillut siinä alkumatkasta, vaikka sanoit niin vatsan toimimisen kanssa ja sitten verensokereiden kanssa. Jätkä on täällä ja sulla on melkein vuorokausi aikaa vielä. Niin. Mieti sitä kuinka kova nää oot. On tässä tehty. Oh, ja vielä pikkusen. No ei oo paljon. Ei oo paljon. Se on lauantai ja me olen Miikan kanssa vähän maalia kohti, mikä ei varmaan tuu sinne asti, mutta oikean katsomaan jotakin maaliin tulijoita ja tämmösen sään lykkäsin viimeiselle päivälle. Viimeisellä polkialla on myötätuuli ja auringonpaistetta, niin kyllähän kelepaa. Koska itekin tosiaan katsoo sitä maalia tälleen niinku päivänvalossa. Oikein hyvin. Siitä. Komiasti ajettu. Kiitos. Saatiin uusi lakitettava. Joo. Mahtavaa. Mikä numero joko on? Ei mitään hajua. Joo. Siinä menee seuraava maali. Meni jo. Ja siellä tuli 2 vastaan. Joo. Mitäs sun? Mitäs? Nyt on tämmönen päivä. Vähän erilainen kuin mitä toisessa päivänä. Joo. Sitä vettä tuli. Aika vaihtelevat oli kelit. Oli joo tosiaan. Tää lämmintä. Joo, siis vaatteita sai vaihtaa jatkuvasti. Niinpä. Päälle pois, päälle pois. Mhm. Normaali.
sanoppa, niin mikä oli vaikeinta reissussa? Charmi Charmi. tuntuu. Joo. Varsinkin se ylösmeno sitten lopussa. Onko se niinku henkisesti vai fyysisesti? Varmaan molempia, mutta niinku... Ei kun varovainen Joo. piti olla, niin varmaan henkisellä puolella sitten. Kyllä. No, mikä oli kivointa? Ajaminen. Jos niinku Soronen sen jo sanoo tossa yöllä, niin... Joo. Kyllähän tämä nyt menee. Totta helvetissä. Onko taas ihan jees, hää? On ollut tämmönen keli torstaina polkea maaliin. Ei sen puoleen, nyt on tämmönen keli polkea maaliin. Tämä on 10. kerta ensi vuonna sitten. Kyllä. Mitä sitten? Tämän vuoden perusteella niin pelottaa. No mitä kaikkea tänä vuonna kävi? Melko vähän, että huoltoon liittyy niin oikein